Mitä he tekevät? Ei harmaita aavistustakaan. Huoneesta kuului pelkkää pihinää. Me luulemme, että tulokkaat ovat vointa tietää. Rahaako? Vai valtiosalaisuuksia? Etteivät ole tuhopolttajia. Piilotetaan kuka... Yhteiskunnan viholliset 1 ja 7. Onpas siellä tuulista. Ja yhtäkkiä kamalan hyistä. Se tulee! Niin tuleekin! Kuka kumma tulee? Hökrö! Se on kammottava. Kammottava. Röömmesi. Tiedätkö sinä siitä? Hyistä. Minun kanssani rupea riitelemään. Eikö? Mutta jos se on hirviö. Onkohan kaikilla kunnon aseet? Vointa tietää. Mäille. Se on täällä läsnois. Heleämäille. Se on täällä läsnois. Heleämäille. Se on täällä. Merke otti jalat alle. Siinä se on. Kukat rauhaan. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 3, 2, 6, 5, 8, 7, 4, 1, 9. Kerro nyt, mistä on kysymys?